Onko täällä nyt mitään muuta, mitä mun pitäisi huomata? Varat, voiko sulla puhua? Voi. Jep, jep. No, olehan tää nyt kautta jotenkin odotettavissa, että... ei se mitään, nauttikaa nyt sitten taas tosta huojuvasta efektistä. Mä ainakin nautin aivan täysillä tuota. Ennen kuin mennään mihinkään uuteen tehtävään, mä kyllä haluan ilmeisesti helaa, koska muistaakseni mulla ei ollut mitenkään ihan hirveesti... Tää ei about jossain puolessa välissä toi helamittari. Loistavaa! Huijunta loppui. Tossa on toi seuraava kesti, mut eihän me sinne mennä. Perhana! Mut tässä oli... No. Ai, perse! Pitäkää mursut tunkkinne. Mä hiidän ton siniseen. Aivan, mä menisin menee tohon siivoille tekee uutta tehtävää. En muuten tee. Oli niin mursua kyllä toi äskeinenkin kyllä, että... Että ei putoo. Olen suppea. Minkä takia mun autossa ei soi musiikki? No niin. Se auttaa kyllä laittaa radion päälle ja hetkinen. Se hyppäs tonne toi markkeri. Mä rupesin vähän katsomaan, että ajoinko mä tosi vahvasti ohi vai mitä hemmettiä tapahtui. Siihen. Norris! Duke Attack. Goat. Onkohan toi Duke nyt joku Duke Nukem viittaus? Go Cheetahs. Onkohan toi joku Cheetahmen? Venytäks mä tätä viittauskäsettä niinku vähän liiankin pitkälle tässä? Principal Balding. Kaljuuntuva. Niinpä tietenkin. Mikä toi röpinä on, että piereeksi nyt siellä kopissaan? What? Ei kun niin aivan, se on vessassa. Durr. Jei, hillitön määrä. What? Ehkä tässä... Invisible walls, niin aivan, elikkä siitä ei pääse. Voi derp. Olin kyllä sen varan... ajatuksessani, että mä en tiedä yhtään, minne mun pitäis mennä. Tää peli ei osata! Massiivista. Mä olen koko ajan näitä... Okei. Onks mun koko homma tarjous, että mä etin täältä näitä näkymättömiä seiniä nyt sit vai? Koska niitä löytyy nyt niinku aika huolella. Olen hämmennys. No, ei kai siinä Katsotaan, löydäänkö me vielä vahingossa yhtä. No joo, höpö. Löydy mitään. Mennä sit tänne ja... Onks mulla aseita mukana? No ei. Mikä tää on? El Proton Pack. Tai siis se Ioni Ass-tapperi. Okei, elikkä mun tarvii... Keksi itselle naamias... Varuset, mä kävisin... Mikä toi on high school-laisesta? Mikä se on joku lukiolainen jotain lähestulkoon vastaava. Ei sinne suuntaan, close enough. Elikkä pitääkö mun hommaa joku maailman rumin lippis, minkä mä pistän vielä vinossa päähän. No niin, juuri näin, suoraan poliisiautoon päin. Nöp. Minä minun huikaisevan kaunis propellihattoinen lähdemme takaisin kouluun. Pahoittelen. Nyt.
nyt on kiirus. No ei, se on se kiirus, mutta en mä halua jäädä tappelemaan näiden poliisien kanssa. Se ei niinku suoranaisesti johda yhtään mihinkään. No niinpä niin, tulkaa nyt vielä vähän enemmän päälle. Amatööri. No niin. Nyt loppu. Minkähän tää nyt on viittaus? Nyt ihan selkeesti mut menee jotain ohi. Ei ole ollenkaan tunnistettavaa mun mielestä. Te varmaan taas tiedätte. Siellä on aina joku, joka tietää nää jutut. No weapons. Okei. Okay. Onks me niinku Chuck Norrisen kanssa ottamassa turpasaunaa? Tähän menee ihan toistaiseksi hyvin. Oh, joo. No se ei ollut mikään hirveän vaikea, vaikka niinku ihan pystymisestä rupesin sitä turpasaunaa harrastamaan. Paralicious baby. Onkohan tää nyt sitten joku rölölöön viittaus tohon... Oliko se Grand Theft San Andreasin Hot Coffee modin, millä sai sen jonkun seksikohtauksen unlockattua siitä, että Ice Tea, Hot Coffee, No niin tietenkin joo, hänen luonaan on kylmää kahvia, teetä. Haba! Ja poliisikin kätevästi haihtui perästä, niin loistavaa. Toin kivasti perille, vähän meni kulmian kautta, mut ei se niin justiisa. joo, loistava. En tiedä, kuka vei sen TV:n. Jääkaappi, loistavaa. Enteriä. Okei, minkä takia se on niinku kaikki käpseillä ja tummennettuna, että huutaaks se nyt, että nyt jumalata juodaan! Ei kun kappas, se oli muuten ihan normi fontti vissiin. Derp. Right. Eikä siinä käydään... heittämässä... paluupostia tolle Rexille. Onkohan se kuinkakin hiilen siitä mä kävin juomassa kahvia jo teetä jonkun hoitsun kanssa. Ai, sehän meni kätsästi. Hei, olihan mä oikeassa. Oli se poldattua sillä, että nyt juodaan kahvia! Teetä! Tarkoitin! Blablabla. Mun pitää käydä uudestaan Norrisia hakkaamassa. No voi... Goddammit. No ei kai siinä. Kyllä multa turpasaunaa aina saa. Ajoittain ihan kova jätkä löylyttämään, ainakin tässä pelissä. Ja tonne päin. Jep. Koitetaan vähän enemmän vielä mennä sen seinän kautta, niin. Beachille. Pitäisiköhän tästä melkein mennä jalan, koska... Itse sitten... Tiettyhän helaakin noin, siinä maha, missä painetaan. Tubulaarissa. Perhana. Noni, ottakaapa jätkät siitä.
Tää ei niinku, vaikka tää näyttää kovin simppeliltä, niin tää ei tee suoraan. Hän on ottanut hirveästi lämäkäis vielä. Loistavaa. No siis sehän meni kätevästi. Ja hiustuilija vaan tulee. Ah, sit tuli vielä joku achievement teke. Hämmentävää. Mä vaan mietin tässä, että olisiko mun niinku tarkoitus. Mut okei, niin aivan, eihän mulla ole kyllä minkälaisia aseita mukana. There. Ja mä oon aika vakuuttunut, että täällä ei aikaisemmin ollut tollasta, mut... Tai eilen mä oon niinku ihan hirveä puusilmä. Okei. Ottakaapa mursut sit lämää siitä. Ai perse. Onni. Curses! Minkä takia mä en... ottanut helaa ennen tänne tulemista. Olisi tänne pitänyt taas nähdä etukäteen jostain Google Earthista asti melkein, että lisää turpasaunottavaahan täällä tulee. Njää! Otappa sinäkin vähän mailaa siitä. No, voi hyvä helvetti. Njää! Ai ai ai, perskele. Tämä ei ole nyt hyvä. No, älä ainakaan sen nurkkaan jää. No. Hittolainen, mikä takia täältä ei voi tippu helaa? Toivottavasti siinä tuli save ja... Senator Willy, onko hän joku Simpsonin viittaus? Ja kaverilla on niin tuuheet viikset, että jos toi ei ole tuota se tohtori Batnikin alter ego, niin... Hämmentävää. No niin joo. You were killed! Fuck! Saankohan mä aloittaa samasta kohtaa? Sentään! Noni! Ai perse! Pääsinkö mä tän vaan ihan tälle cheesaamalla? Pääsin! Ah! Kätevätä! Sitten... Wax? Mitä on tämä vaha? Mä en nyt ihan seurannut ihan selkeästi taas jotain. Ihan normisetti. Toink. Ja sitten me tarvitaan taas ajokki. Otetaan tommonen. Olemme hitaan kiihtymään, mutta sitten kun pääsee vauhtiin, niin tällähän menee läpi vaikka mistä. Case and point. Noniin, ei se minkään. Olisi ollut perässä ennenkin, ei tuo hirveästi haittaa. Hyvä matka vielä. Pitäisiköhän seuraavasta kurkkaa vaikka vasemmalle. Ei, koska mä olin menossa tänne oikeaan paikkaan oikein. Alun perinkin. Hämmentävää, vahingossa oikein. Ja koko ajan tulee nyt uusia styleja. Pitäisikö niitä käydä jossain vaiheessa kokeilemassa? Let me see you right away.